Jumala, mä taivas! Että, mutta siis, nää vitsit on aivan korkein tasosta huumoria, että näissä on ihan hirveästi kaikkea tajuttavaa. Että moni sitten kaikki luulee, että tää on vaan semmoista, että apinat huutaa. Jalopeena paidassa juoksessa lumikasan päällä. Se, tässä on erittäin syvällisiä asioita pohdittu tuntikauden. Ei oo Sepa juossu puskaa. Ei sammuta se kamera, täällä on ihan paskaa huulua. Se on hauskaa, että jotenkin nähdä ihmisten reaktioita. Ihmisten reaktioita huutaa jotain tyhmää. Tai aivukääpi hommaa. Silloin se osa, niin kun mut nousettiin kuormuudella, niin mä olin tommosen päällä. Tai... Ei vitsi, mä en malta oikeesti odottaa syödä paprikaa hommaa. Ei. Mä en kyllä tästä ala kuulua. No se nyt. Tämä oli hyvä idea, että me tehdään semmonen tosi aito. Nyt mä heitän koripallon salin toisesta päästä toiseen päähän ja... Anteeksi. Nyt tälle koriin, niin tää noin. Heitetään taas kesti kori. Matka se kertotaan. Nyt menee sukka. Joka kerta kun Hessu ei kuvannut, niin silloin se meni, mutta heti kun Hessu laittoi kameran päälle, niin se meni omiin.